Tervetuloa seuraamaan, miten me kiilosteella vahataan auto. Niin kuin jokainen autonpesu, tämäkin aloitetaan vanteista. Huuhdellaan rengaskaari, vanne, levitetään vannepesuainetta, tehostetaan sen vaikutusta harjaamalla. Vanteet halutaan saada nyt oikeasti puhtaaksi, koska me tehdään nämä pesut aina ulkona ja myöhemmät vaiheet sisätiloissa. Huuhdellaan vannepesuaine pois, levitetään pienpoistoainetta, tehostetaan senkin vaikutusta harjaamalla, huuhdellaan, sen jälkeen tehdään vielä raudanpoisto. Tällä tavalla varmistetaan, että vanne on mahdollisimman puhdas. Sitten siirrytään esipesun pariin. Levitetään auton alaosiin sitrusvassia laimennettuna 1:50 ja huuhdellaan se pois. Sen jälkeen snowfoami, levitetään Magifoam kaikkialle auton pinnalle, annetaan vaikuttaa 5-10 minuuttia ja sen jälkeen huuhdellaan sekin pois alhaalta ylöspäin. Esipesun jälkeen auto kinnastellaan pehmeän mikrokuitukintaan kanssa käyttäen 2 ämpärin pesutekniikkaa. Tällä tavalla varmistetaan, ettei asenneta autoon uusia naarmuja pesun aikana. Kontaktipesun jälkeen tehdään pienpoisto. Levitetään pienpoistoainetta pinnalle ja pyyhitään pikitäpät pois mikrokuituliinalla. Sitten vielä raudanpoistoaine ja sekin huuhdellaan sitten pois. Sen jälkeen kuivataan auto huolellisesti ennen kuin auto ajetaan sisätiloon. Käytämme vahan alla aina pohjustusainetta, tässä tapauksessa AM Glazea. AM Glaze levitetään koneella, koska se on nopeampaa ja saadaan aikaan hieman parempi lopputulos. Siinä annetaan vaikuttaa 30 minuuttia, jona aikana on hyvä käsitellä renkaat. Sen jälkeen glaze pyyhitään pois pinnasta ja tämän jälkeen auto on valmis varsinaista vahausta varten. Vahana meillä on käytössä AM Detailsin Hybrid Sealantti, erittäin helppokäyttöinen, erinomainen tuote loistavalla kestolla 6 kuukaudesta jopa 12 kuukauteen. Ja tässäpä näkyy lopputulosta. Nyt on auto vahattu tulevaa talvea varten.